vinkkejä, niin näitä vinkkejä voi hyödyntää aina kun liikkuu viileässä tai kylmässä luonnossa. Eli kun heikkojen jäiden aikaa elämme, on syytä pohtia, millä lailla kylmässä luonnossa pitää liikkua ja millä lailla kylmän vesielementin lähellä pitää liikkua. Päijät-Hämeen pelastuslaitoksen koulutusmestari Veli-Pekka Niemikallio ja toisiopaineen toiminnanjohtaja ja sukelluskouluttaja Pasi Laine ovat pian Tapani Ripatin kanssa pohtimassa kylmyyden ja ihmiskehon suhdetta. Lahden radio. Radio Suomi. Ja nyt Tapani Ripatti pääsee sukelluskouluttajan ja pelastusviranomaisen kanssa keskustelemaan kylmistä olosuhteista ja siitä, kuinka ihminen niissä voi selvitä. 4. marraskuuta oli mielenkiintoinen harjoitus Pulkkilan harjulla. Se oli vesipelastusonnettomuusharjoitus, eli urheilusukeltaja oli eksynyt paristaan ja häntä lähdettiin etsimään sitten pelastuslaitoksen voimin. Miksi tällainen harjoitus järjestettiin? Saadaan sukeltajat ymmärtämään sen oman vastuun ottamista. Ja ymmärretään se, että kun jotain sattuu, niin mitä pitää tehdä ja miten niitä mahdollisia ongelmia sitten ehkäistä. Jos sitten sinä ajattelet Pulkkilan harjoissa tämä harjoitus pidetään pelastuslaitoksen kannalta, sinä sukeltajien kannalta, niin minkälainen paikka se on? Tuleeko apu ajoissa? Kaikissa onnettomuuksissa voidaan spekuloida, että tuleeko apu ajoissa. Me tehdään mikä pystytään ja me tiedetään, että Pulkkilaharju on potentiaalinen onnettomuuskohde, niin sen takia siellä myös harjoitellaan. Kyllä siellä nimenomaan paljon harrastajat sukeltamassa Pulkkilaharjun koko harjun mitalta ja siellä on paljon helsinkiläisiä, hämeenlinnalaisia, lahtelaisia, Heinolasta sun muuta lähialueita. Kuinka nopeasti avun pitää tulla, jotta henkilö selviäisi ja missä ja minkälaisia vaurioita hänen alkaa tulla? Karkeasti ottaen voi sanoa, että mitä nopeammin apu tulee, sen parempi. Normaalioloissa ihmisen aivot ilman happea rupeaa alle 10 minuutissa tuhoutuu ensimmäiset solut normaalioloissa, mutta sukeltaessa olot ei ole normaalit. Eli siellä meillä on ohjeistus pelastuslaitoksella, että tunti on vielä etsintää, että tunti veden alla etsitään vielä pelastettavana. Ja tunnin jälkeen siirtyy tavallaan etsinnäksi. Lääketieteellisesti arvioitu, että oikeissa olosuhteissa tunnin verran kestää olla ilman hengitystä. Miten nopeasti täältä apu lähtee? Apu lähtee sukeltajat minuutissa. Kaikkina vuorokauden aikana lähtee minuutissa Lahdesta 2 sukeltajaa, Heinolasta vähintään 1. Pulkkilaharjulle se on 20 minuuttia on ajoaika. Mutta sitten on sukeltaja kyllä siinä jamassa, että se auto kun pysähtyy, niin se hyppää käytännössä suoraan veteen. No jos laajennetaan tätä kylmyys-vesi-käsitettä, talvella enemmän kuin sukelletaan, mahdollisesti pilkitään tai liikutaan muuten jäällä. Näettekö te minkälaisia yhtenäväisyyksiä syksyisen sukellusonnettomuuden ja muun kylmässä vedessä tapahtuvan onnettomuuden välillä? Totta kai puhutaan hypotermiasta ruumiilämmön laskemisesta, joka vie sitten jossain vaiheessa tajun ja niin edespäin. Se on ihan sama asia. Sukelluspukuhan aiheuttaa sukeltajalle sen, että se kestää sitä kylmää huomattavasti pitempään, kun taas sellainen henkilö, jolla ei sukelluspukua ole. Mutta meidän toimintaohjeet on hyvin yksinkertaisia. Ensimmäisten vilunväristysten jälkeen sukellus pitää keskeyttää ja lopettaa. Se on merkki siitä, että ruumis ei enää kykene luovuttaa lisää lämpöä. Ensimmäiset kylmenemisen asteet alkaa tulla silloin. Ja tietysti henkilö, joka esimerkiksi putoaa veneestä veteen tai jotain muuta vastaavaa, niin sekin on vähän kaksipiippuinen asia. Toiset sanoo, että se on 15 minuuttia, jonka jälkeen lähtee taju, ja toiset voi kestää puoli tuntiakin ennen kuin lähtee taju, jos joudutaan näissä olosuhteissa ilman sukellusvarusteita veteen. Jos lähtee talvella mettään samoilemaan tai syksyllä marjametsään, niin se pitää suunnitella etukäteen, mihinkä asti aikoo mennä, minkälaisella varustuksella menee ja ennen kaikkea ilmoittaa jollekin, mihinkä on menossa. Onko kuitenkin, sanotaan metsässä, enemmän aikaa? No on siinä mielessä ainakin enemmän aikaa, että silloin ei jos ei nyt ihan vesilammikkoon kaatua, ojaan putoa, niin on se mahdollisuus, että vaikka taju menee ja kaatuu, niin säilyy hengissä, jos vaan hengittää. Mutta vedessä taas, jos taju menee ja painuu pinnan alle, niin silloin se vesi on aika säälimätön elementti. Mitä tällaisen, voisi sanoa, lähimmäisen pitäisi tehdä tietysti muuta kuin hälyttää apua? Esimerkiksi jos on sukellusonnettomuus, 2 ihmistä ja toinen on siinä vahvoilla ja toinen on onnettomuuden uhri. No,
Tietysti hälytetään apua heti, vältetään mitään aktiivista lämmittämistä. Miksi? Kammiovärinän riskin takia. Eli jos esimerkiksi kädet ja jalat sisältää hyvin kylmettynyttä verta ja aletaan hieromaan, laajentamaan pintaverisuonia ja sun muuta ja verisuonia yleensä, niin se kylmä veri, jos pääsee sydämeen, se voi ottaa kammiovärinän. Joten esimerkiksi voimakkaasti hypotermistä uhria, niin joka esimerkiksi vedessä on, niin vältetään nostamasta esimerkiksi kainaloiden alta, koska silloin siellä on suuret nämä laskemat ja valtimot, niin se kylmä veri voi päästä sinne sydämeen. Eli pyritään pitämään sitä tiiviinä pakettina, vaihdetaan kuivat vaatteet ylle ja ei mitään aktiivista lämmitystä, niin kuin esimerkiksi menenkään lämpimään viemistä tai mitään muuta vastaavaa. Ja toimitetaan sitten se keuhkohappilaitteeseen mahdollisimman nopeasti tuonne Päijät-Hämeen keskussairaalaan. Tietysti aina pitää varmistaa ne peruselintoiminnot, että hengitys toimii ja sydän toimii. Jos se sydän ei toimi, niin totta kai sitä aletaan elvyttämään. Oli se kylmä tai lämmin ilma. Tietysti hypoterminen on hyvin hankala selvittää, että kuinka kauan on sitten ollut elottomana. Ja yleensä kylmästä löytyneitä elvytetään aina. Sillä varauksella, että jos se on hypotermisessä tilassa, niin se aivojen selviämismahdollisuus on aina parempi, kun se verenkierto on keskittynyt sinne. Meidän koulutusohjelmisto perustuu siihen, että ne on rakennettu siltä pohjalta, mitä on tapahtunut maailmalla. Ja niiden onnettomuusraporttien pohjalta. Ja yksi yhtenäinen piirre niissä on aina se, että parisakkaat on hyvin hermostunut. Hän mahdollisesti tuntee syyllisyyttä, että se mahdollisesti johtuu hänestä. Ne aiheuttaa sen, että ihminen ei tietysti ole sellainen, että tuolla tapahtuu niin ja niin tapahtuu sun muuta. Ja tietysti tämä nyt on viranomaisille varmasti hyvin tuttu, että esimerkiksi aluehälytyskeskuksen vastaanottovirkailijat niin osas varmaan aika hyvin tämmöisiä esimerkkejä kertoa hätääntyneistä ihmisistä. Maan päällä ihan samanlaista. Kyllä se hyvin paljon vaihtelee. Kyllä ihmiset on niin eri luonteisia, että jotkut kestää yllättävänkin hyvin sit tilannetta ja pysyy aika selväpäisinä. Ja sitten jotkut tosiaan voi sanoa, että ei kestä sitä tilannetta juuri lainkaan. On tilanteita, kun on hyvin vakuuttavalla tavalla tullut esittämään asioita, mutta on se tilanne järkyttänyt niin paljon, että voi sanoa, että on puhunut, en voi sanoa, että puuta heinää, mutta täysin eri asiasta. Kun puhutaan hälyttämisestä tai hätäilmoituksen tekemisestä, niin meidän hätäkeskushan on Hämeenlinnassa. Eli alueellinen hätäkeskus toimii Hämeenlinnasta käsin ja siellä ei välttämättä ole paikkatietoutta. Kun sanoo, että tähän Hennalan sellille, niin ei ne välttämättä siellä tiedä. Eli katuosoite on ehdottoman tärkeä nykypäivänä. Katuosoite tai tien numero. Ja jos pystyy koordinaatit ilmoittamaan, niin sehän on ihan kuningasjuttu. Että jos tämän päivän kännykällä pystyy koordinaatit katsomaan, niin se on hyvä. Näistä se lähtee. Kertokaa mihin menette, koska tulette takaisin ja ennen kaikkea tarkkaan mihin te menette. Et jos se on esimerkiksi joku, niin kuin tämä meidän harjoituspaikka oli, niin se on hyvä kertoa etukäteen, koska jos jotain sattuu, niin omaiset kotona voi alkaa sitten soittelemaan viranomaisten perään, että niitä pitää tulla kotiin jo, ei nyt ole vielä näkynyt. Mutta jos mitään tietoa ei ole annettu, että mihin on menty ja koska tullaan takaisin ja muuta, niin se on aika vaikea vaikka pelastuslaitokselle lähteä vuorokautta vähän ja uhria kaivamaan esille. Että ihan selvä asia. Nämähän menee ensivaiheessa poliisille periaatteessa katoamiset. Jos vaan henkilö katoaa, niin eihän silloin pelastuslaitosta hälytetä. Mutta jos tiedetään, että hän on esimerkiksi suunnitellut kartan kanssa retkeä metsää ja sitten kartasta pystyy sormella osoittamaan ja nähdään sitä kautta summittaiset koordinaatit, mistä voidaan lähteä katsomaan, niin todennäköisesti virka-apuna viimeistään poliisin kanssa sitten lähdetään katsomaan sitä paikkaa. Tämähän on äärimmäisen vaikea antaa sellaista kultaista sääntöä, että totta kai riippuu henkilön kunnostakin ja kokemuksesta, että kuinka paljon, että jos on tosiaan anoppi, joka on vuosikaudet käynyt marjamettällä, niin, ja on säännöllisesti ollut sen 3 päivää kateissa ja sitten aina putkahtaa takaisin, niin ehkä siinä nyt ei kannata huolestua. Mutta loppupelissä vastuu kaiketi aina on hänellä, joka lähtee sukeltamaan, tai hänellä, joka lähtee kylmällä metsään. Kyllä se tietysti lähtökohta on, että nykyään ihmisen pitäisi itsestään pitää huolta enenevässä määrin. Ollaan sitten liikenteessä, mettässä, kävelyllä tai uimassa tai veneilemässä, niin kyllähän se henkilön oma vastuu omasta tekemisestään on se tärkein asia. Koulutuksessa me opetetaan sukeltajalle itselleen, että sukeltajan paras pari on sukeltaja itse. Ensisijaisesti hän yrittää auttaa itseänsä ja siinä vaiheessa, kun hän ei enää voi. Ja sitten sitä varten on se myös se toinen sukeltaja. Hän osallistuu sitten tämän sukeltajan etsimiseen tai auttamiseen siinä tapauksessa. Kiitos.